Puukko pidetään hyvässä kunnossa. Puukon teroitus aloitetaan tahkolla. Puukon terään tehdään molemmille puolin 22,5 asteen kulmassa terävä terä. Tahkon jälkeen viimeistellään terä huovalla. Puukkoa käytettäessä puukon kierre poistetaan joko viiksellä tai puikolla. Puukon kanssa kuljettaessa pidetään aina terä alaspäin ja terä taaksepäin. Puukko desinfioidaan sterilaattorilla, jonka lämpötila on noin plus 82 astetta, jotta kaikki mikrobit saadaan pois veitsen terästä. Lämpötila ei saa olla korkeampi, koska silloin valkuaisaine palaa veitsen terään kiinni. Veitsi laitetaan pestynä sterilaattorin aina tauon ajaksi. Vannesahalla sahattaessa tulee olla erityisen huolellinen välttääkseen tapaturman syntymisen. Käytetään suojaavaa hanskaa kädessä. Vannesaha sijoitetaan niin, että selusta on turvattu. Työskennellään seinää vasten. Tällöin ei kukaan säikäytä, kun koko ajan on näköyhteys muun muassa ovelle.